Sitten otetaan se tilanne käsittelyyn, mistä Antti Erkinjunti ei ensin meinannut sanoa mitään, mutta sitten sanoikin aika suoraan, että näillä mennään ja siinä ei mitään ollut. Ja nyt, jos saan oikein arvata, niin Juhani Taminen on täysin samaa mieltä kuin Antti Erkinjunti. Joo. Pohjoisen poika Erkinjunti ja sitten Turun oma poika Sulkungen ihan samaa mieltä. Virtalla on 174 kaikki mahdolliset sulkapäässä. Painaa päänsä alas, jolloin hänen pituus on tuommoinen 130. Halonen tulee niin puhtaasti, kuin puolustaja voi tulla. Ja nuori Salonen lyö tuolta käden pystyyn. Käsittämätön ratkaisu. Mä oon ottanut tähän kantaa ja aika paljon se on seuralle jo maksanutkin. Niin tämä tuomarien psykologinen valmistautuminen. Siellä on herrat Järvelät, kumppanit tästä vastusta. Tämä on niin pielessä kuin olla ja voi. Ja siitä kärsii yksi asia, pelin laatu. Täälläkin on mökki täynnä. Nyt tämä tuomio käytännössä katsoen ratkaisi tämän pelin. Ja näiltä ihmisiltä jää näkemättä tämä niin sanottu kliimaksi 9000 ihmistä. Et mun on kysymys näille tuomariin niin kuin valmentajille. Et kuinka kauan tämä pellely jatkuu? Ja tulkaa nyt pikkuhiljaa esiin, ellette tiedä, kysykää. No niin, taas tuli tämä painava puheenvuoro niin, että studion pöytä tutisee.